No niin, täällä ollaan Äänekoskella viimeistelemässä Aventuraa. Elikkä niin on nyt käynyt, että Aventura jäi maihin. Ja jätetään pressut päälle ja siirretään kehikkoa tonne eteenpäin, niin ei ole tässä sitten muitten tiellä. Tervetuloa seuraamaan Sailing Aventuran tuotantoa. Tänä vuonna puhaltaakin uudet tuulet. Tarkkaavaisimmat teistä onkin jo ehkä huomanneet, että Aventura on myynnissä. Tässä linkki ilmoitukseen. Siihen jää Aventura oottelemaan seuraavaa omistajaa. Toivotaan, että semmonen löytyy mahdollisimman nopeasti. Mennään vähän ajassa taaksepäin. Tervepä vaan. Taas on Kiljusen herrasväet tuntemattomilla vesillä. Saa nähdä mitä tästä tulee. Kuukauden kuumeisesti etsinyt jotain, tietämättä mitä se on. Ehkä se on ollut se vessa tai jotain muuta. Katsotaan löytyisikö se täältä. Vaimoni toive seuraavalle veneelle oli ovellinen suljettava vessa. Lasten toiveet oli oma hytti ja pelikone. Nämä toiveet jättivät minulle aika paljon pelivaraa veneen koon ja purjehdusominaisuuksien suhteen. No niin, taas ollaan uudella retkellä. Katsotaan, tuleeko tästäkin turha reissu. Ei vaan. 2 venettä Saksassa on mennyt ohi suun, kun en ole päässyt tarpeeksi ajoissa katsomaan niitä. Ja nyt ollaan sitten matkalla Ruotsiin. Katsellaan mitä sieltä löytyy. Siellä olisi 2 venettä mahdollisesti, johon toiseen päästään tutustumaan vähän paremmin ja toiseen päästään potkimaan renkaita. Eli pintapuolisesti katselemaan. Ja katsotaan nyt sitten, tullooko niistä mitään. Loppuuko rahat kesken. Ei vaan, hyvä seikkailu. Perjantai 18 kelloja tai kohta 19 ja tässä sitä nyt jonotellaan, että päästään laivaan. Ja viime viikolla, kun se nyt sitten oli, viime viikon loppuna extempore lähtö otettiin lauantaina kello 14 kohti Helsinkiä, kun tuli Sirena 38 nettiveneeseen myyntiin, niin se oli kerennyt olla 5 minuuttia tai jotain semmoista se ilmoitus siellä, niin olin ensimmäinen soittaja ja 4 tuntia siitä eteenpäin niin oltiin sitten sitä kattelemassa. Mutta se oli vähän turha ahas sisältä meikäläisen makuun. Varmaan muuten päällisin puolin ja purjehdusominaisuuksilta olisi ollut ihan hyvä, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Saksan veneitä kun kyselin tuossa noin, siellä oli tällainen kuin Viking Yacht 42 ja Maxin 108 oli ne, mitkä on mennyt meiltä nyt sivusuun. Ja siinä kun Maxi oli jo mennyt, mulla ei silloin vielä passia ollut, niin siinä kohtaa taidettiin tehdä hakemukset ja sitten ne oli tehty siis aikaisemmin hakemukset
Ja sitten piti kiirehtiä sitä, että saa passin, niin lomaviikolla siinä lähin 6 muistaakseni ajelemaan kotoonta Jyväskylään, että pääsi tunnistautumaan ilman ajanvarausta luonnollisesti, kun eihän poliisien asioihin ne saanut varattua aikaa vasta, kun olikohan se toukokuun 12. päivä tai toukokuun alkuun taisi olla. Ja siellä pääsin tunnistautumaan ja seuraavalla viikolla sain passin haettua sitten. Ja siinä kohtaa olin jo varaamassa matkoja sitten sinne Saksaan. Ja oottelin, että se oli välittäjän kautta myynnissä se Viking-jahti. Niin oli sovittu, että se soittaa se myyjä, tai siis omistaja vielä minulle, ja sen jälkeen varaan matkan. No ei kuulunut myyjän soittoa, tai siis omistajan soittoa. Ja sitten tuli viesti välittäjältä, kun laitoin kysymystä, että vene meni. No niin, onneksi en varannut matkoja sinne. Ois mennyt monta sataa hukkaan. Oishan siellä voinut toki käydä potkimassa renkaita satamassa pyöriä ja katsoa, että missä on saksaksi kirjoitettu, että myydään. Mutta olisiko se ollut vähän turhaa hakuammuntaa. Mutta tässä sitä nyt ollaan tosiaan matkalla. Ja onko se nyt sitten Vänern vai Vettern rannalla, missä tää yksi vene on, Beneteau First 38. Vuosimallia 84, mitä käydään katsomassa. Se nyt on sisätilojen puolelta todennäköisesti nyt niin kuin paras mahdollinen vaihtoehto meidän perheelle, niin sanottu märkä uni, mutta katsotaan saadaanko sitä toteutumaan, että saadaanko hinta keskusteltua sellaiseksi, että se on mahdollista. Lisää siitä tulevaisuudessa. Venehän on Ruotsissa Vetternjärven rannalla Askersundissa. Paljonko maksaa siirto päihteelle? Vai riittääkö kanttia kokemus siirtopurjehdukseen? Siihen löydät vastauksen seuraavassa jaksossa. Laitahan kanava tilaukseen.